Tervetuloa kuuntelemaan äänessä mediakastusohjelmaa, jossa pureudutaan mediakastuksen kannalta mielenkiintoisiin kirjoihin ja julkaisuihin. Minä olen Julia Alajärvi ja keskityn jokaisessa jaksossa aina yhteen ajankohtaiseen julkaisuun sen kirjoittajan kanssa. Lisäksi piipahdamme mediakasvatuksen ilmoitustaululla ja lopuksi suosittelemme vieraani kanssa inspiroivaa, rentouttavaa tai viihdyttävää mediaa. Minulla on tässä ensimmäisessä lähetyksessä vieraana viestintätieteiden yliopistolehtori ja dosentti Janne Matikainen Helsingin yliopistosta. Hänen viimeisimmät julkaisunsa liittyvät muun muassa oikeistopopulismiin ja Twitteriin viestintävälineenä. Nyt tarkastelemme mediakasvatuksellisista näkökulmista hänen tänä keväänä julkaisemansa teosta Vaikuttaminen verkossa. Tervetuloa, Janne. Kiitos. Mainittakoon vielä, että kirja on maksuttomasti saatavilla e-kirjana, joten siihen voi helposti itsekin tutustua. Sä kerrot tuossa kirjan alussa, että tämä kyseinen teos on ollut sun to-do-listalla jo hetken aikaa. Mikä sut alun perin sai kirjoittamaan juuri tästä aiheesta? No siitä on aika monta vuotta, kun rupesi olla niinku merkkejä ja keskustelua tästä verkossa vaikuttamisesta. Mä rupesin vähän keräämään niin kuin erilaisia lähteitä ja uutisia ja muita, rupesin kertyä niin kuin sitä materiaalia. Mä ajattelin, että tässä olisi niin kuin sellainen aihe, mistä olisi niin kuin varmaan hyvä tehdä joku julkaisu. Ja sitten mä myös ajattelin, että tästä täytyisi tehdä vähän tämmöinen populaarimpi julkaisu, että ei sellaista puhtaan akateemista. Ja se sitten vähän ehkä hankaloitti myös prosessia, että löysi semmoiseen, että millainen tämä nyt on. Ja toisaalta sitten myös tuntuu, että tähän tulee koko ajan jotain lisää, niin tämä vaan niin kuin tuntuu, että ei mä pääse niin kuin päätökseen tässä ikinä. Että nyt kun mä kirjoitin jotain, niin se on kuukauden päästä vanhaa. Ehkä näin vähän kärjistetysti, mutta että se oli aika todellakin niin kuin liikkuva juna tämä kohde koko ajan. Mutta että alun perin se rupesi niin kuin viriämään, että silloin vielä ihan niin paljon puhuttu, mitä nyt on, tästä on varmaan 6 vuotta tai jotain, 5-6 vuotta, niin ihan vaan omien havaintojen perusteella. No määritellään alkuun ne keskeisimmät käsitteet, eli ei varmasti ole ihan helppo tiivistää käsitettä verkko tai internet muutamiin lauseisiin, mutta miten meidän pitäisi hahmottaa ne tämän kirjan kontekstissa? Joo, no ensinnäkin mä käytän verkkoa ja internettiä synonyymeinä tässä, että verkko on mukava suomenkielinen sana. Mutta ehkä, että miten tämän kirjan kontekstissa, niin varmaan niin kuin suhteessa perinteiseen joukkoviestintään ja mediaan. Eli että se on jo tietyllä tavalla perinteinen tämmöinen vaikuttamisen areena, millä tavalla verkko on nyt sitten muuttanut tätä vaikuttamisen ympäristöä ja sitä kautta niin kuin ymmärtää, että millainen se nyt sitten on se internet. No entä sitten vaikuttaminen? Miten sä oot sitä lähestynyt tässä teoksessa? No mä en ole tavallaan vaikuttamista hirveän syvällisesti lähtenyt siinä määrittelemään, mutta mä oon itse taustaltani sosiaalipsykologi, niin ihan tämmöinen voisiko sanoa perinteisen määritelmä kautta, että vaikuttamisessa jollain tavalla vaikutetaan meidän ajatuksiin, tunteisiin tai käyttäytymiseen. No niitähän nyt on vaikea erottaa toisistaan, ne liittyy toisiinsa. Et jotenkin tätä kautta ehkä mä näen niin kuin tällaisen mediavaikuttamisen ylipäätään, että se jollain tavalla siihen meidän ehkä niin kuin ajatuksiin ja merkityksen antoon ja tämän tyyppiset, miten me kehystetään erilaisia asioita, jolloin se sitten ehkä vaikuttaa meidän toimintaan tai ei vaikuta, mutta se kuitenkin meidän ajattelutapaan saattaa vaikuttaa. Mutta tämä vaikuttaminen aika, sen verran kävin tuossa eri lähteitä läpi, että se on aika monitahoinen käsite ja sillä voidaan tarkoittaa hyvin monenlaisia asioita. Mä tähän alkuun nostan esiin yhden esimerkin, puhutaan sitten vaikuttamisesta, niin markkinointivaikuttamisesta, joka hieman nosti karvoja pystyyn. Sä viittaat tässä kirjassa tapaukseen, jossa elektroniikkajätti oli palkanut ihmisiä pilkkaamaan toisen yhtiön tuotteita vertaisarvioinneissa. Mä oon itse pitänyt vertaisarviointeja aika tämmöisenä luotettavina tai lähes ainoana tapana välillä selvittää jonkin tuotteen laatu ja toimivuus. Pitäisikö nyt ajatella niin, että kun on kyse markkinoinnista, niin mihinkään arviointiin tai tällaiseen todisteluun ei voi luottaa? No ei varmaan niin, että mihinkään ei voi luottaa. Meidän täytyisi varmaan aika kriittisellä silmällä
silmällä niitä lukea. Varmaan tämmöinen aika ääriesimerkki, että joku yritys X on palkannut opiskelijalauman tai jonkun muun haukkumaan yritystä Y, joka on kilpailija, mutta ehkä nyt ylipäänsä tällaisissa, mä ajattelen niin kuin arvioita, jos me ajatellaan, että lähdetään matkalle, niin hotellit ja ravintolat ja muut luetaan erilaisista arvioista, niin joista niistäkin on esimerkkejä, että joku hotellinpitäjä on TripAdvisorissa haukkunut kilpaileva hotelli, niin että ehkä ne kaikki parhaimmat ja huonoimmat, kun suodattaa pois, niin se on ehkä sellainen hyvä, että katsoo niitä keskellä olevia arvioita, että mitä ne kertoo. Mun on täysin mahdoton arvioida, kuinka systemaattista tämmöinen niin kuin tavallaan markkinointipohjainen arviointi on. Ja tietysti siellä on erilaista kiusantekoa tai ihmiset muuten vaan trollaavat tai näin päin pois. Mutta tietysti ihan oma arkinenkin havainto, että kun lukee jostain ravintolasta tai hotellista, TripAdvisorista, niin ne aika usein on kyllä itse kokee sitten asian, kun on mennyt johonkin aika samalla tavalla, että myös se kokemus, että ei ne nyt ihan huuhaata ole, että ei sun tarvitse epäluottamusta niihin rupeaa osoittaa, mutta toisaalta kriittisellä silmällä pitää lukea. No puhutaan sitten hieman somesta. Sosiaalista mediaa kutsutaan usein perinteistä mediaa demokraattisemmaksi, koska siellä viestintä ei välttämättä ole niin yksisuuntaista kuin vaikka uutislähetyksessä tai erityisesti sanomalehdissä. Onko tämä sosiaalinen media on demokraattisempaa, niin sun mielestä osuvasti sanottu? No sanotaan, että siinä on sellaisia niin kuin demokraattisempia elementtejä liittyen niin kuin esimerkiksi julkaisemisen mahdollisuuteen. Että kyllähän niin kuin sosiaalinen media ylipäänsä internet mahdollistaa sen julkaisemisen, asioiden jakamisen, esille tulemisen eri tavalla, kun ajatellaan niin kuin perinteisempi media, jossa se on niin kuin säänneltyä, eli että se media niin kuin on siinä portinvartijana, se säätelee, kuka on äänessä ja kuka ei. Mutta tietysti sosiaalisen median kohdalla sitten tulee se ongelmaksi, että kaikki voi olla äänessä, mutta kuuleeko kukaan, eli ääntä on niin paljon, eli että se voi hukkua sinne kohuun ja massaan, eli että sille voi olla, että sille ei niin kuin sinänsä ole vaikutusta niin kuin ympäröivään ihmisiin tai ympäröivään maailmaan. Mutta sitten tietysti tämä nyt ei ihan näin ideaali tämä tilanne ole, koska nämä erilaiset alustat ja niissä olevat algoritmit ja ohjelmistot ja muut myös säätelee sitä näkyvyyttä, ja yleensähän niissä logiikkaan kuuluu, että suositummat saa yhä enemmän näkyvyyttä, ja se, joka ei ole saanut paljon näkyvyyttä, niin se ei myöskään saa sitä. Eli se saattaa, niin kuin, tai ei kohtele mitenkään tasa-arvoisesti, että jos laittaa hän tavallinen ihminen tai sitten joku suosittu urheilija tai näyttelijä tai poliitikko laittaa, niin sen suositun todennäköisesti rupeaa näkymään paljon enemmän toisille. Et siinä mielessä nämä alustat säätelee myös sitä hyvin paljon. Siinä mielessä ne saattaa vaikuttaa tähän niin sanottuun demokraattisuuteen hyvin paljon. Ja sitten tietysti täytyy muistaa, että ei nyt sosiaalinen media ja internet ole mikään tällainen tyhjiö tai kyberavaruus erillisenä tästä meidän yhteiskunnasta. Eli samanlaiset valtasuhteet ja ryhmittymät ja kaikki tämän tyyppinen on niin kuin, ne jossain määrin myös siirtyy sinne, eli että ei kenellä on valtaa tässä reaalimaailmassa, niin yleensä onnistuu sitä hankkimaan myös siellä sosiaalisessa mediassa. Tietysti tässä on ollut nähtävissä, että tietyt esimerkiksi valtiot on ollut vähän kömpelöitä tässä aluksi, mutta pikkuhiljaa ne on oppinut teknologioita ottaa käyttöön ja niin edelleen ja säätelee. Ja hankalahan se on siinä mielessä, jos me katsotaan meidän itäistä naapuria, niin siellä tietysti internet ja sosiaalinen media on paljon aiheuttanut niin kuin tällaista hankaluutta tämmöisen diktatuuriselle vallanpitäjille, mutta pikkuhiljaa ne onnistuu sitä ottamaan haltuun, mikä tietysti on demokratian kannalta erittäin huono asia. Mikä sitten on uutismedian suhde verkkovaikuttamiseen? No se tässä on, kun usein puhutaankin, että internet on oma
uusi julkisuutensa ja se tekee, se on tämmöinen suuri voima yhteiskunnassa, niin kuin se nyt onkin. Mutta monet asiat niin kuin tulee kuitenkin vasta, nousee todella suuriksi sen myötä, kun uutismedia tarttuu niihin. Ja uutismediahan hakee hyvin paljon uutisia sosiaalisesta mediasta ja netistä. Eli tätä pitäisi katsoa tällaisena kokonaisuutena. On käytetty tällaista käsitettä kuin hybridimediasysteemi, eli joka niin kuin yhdistää tämän sen perinteisen joukkoviestinnän ja tällä tämmöisen sosiaalisen median, eli ja millainen kokonaisuus siitä muodostuu. Ja meillähän on paljon arkisia esimerkkejä ihan Suomestakin, miten joku asia, mikä on uutismedia poiminut, että netissä joku ihminen, netissä tai somessa joku ihminen on sanonut jotain tai poliitikko möläyttänyt jotain, ja kun ne nostaa sen julkisuuteen, niin sittenhän se vasta niin kuin räjähtää se asia. Ja sitten toisaalta se taas vastavuorosti lisää sosiaalisessa mediassa sitä kaikkea vuorovaikutusta, keskustelua ja kiistelyä. Ja siinä on niin kuin semmoinen molemminpuolinen semmoinen jatkuva prosessi, missä ei oikein välttämättä alku- eikä loppupistettä. No totta kai, että syntyy tällaisia kohuja. Ja sitten taas kun syntyy somessa iso kohu, niin sitten taas uutismedia voi siitä kohusta uutisoida ja niin edelleen. Eli se, ne ruokkii koko ajan toisiaan. Eli se vaikuttaa sellaista riippuvuussuhteelta, no että onko niin kuin vaikuttavaa uutismediaa ilman, että se on tosi vahvasti somessa. Niin. No varmaan vaikuttava uutismedia voi olla, mutta että uutismedia on kuitenkin sisällöiltään ja osin jakelutavoilta ja näin, niin aika riippuvainen kuitenkin sosiaalisesta mediasta nykyisin. Ja toimittajien työhän on jonkun verran siirtynyt, että myös selvästi niitä voidaan tehdä ihan työpöydän äärestä olemalla sosiaalisessa mediassa. Josta mä tiedän, että vanhempi toimittaja sukupolvi ajattelee, että siellä on oikein toimittajan työtä, mutta maailma on muuttunut tietysti tässä suhteessa, että siellähän ne asioita myös tapahtuu. Mutta se on monen suuntainen ja monisyinen se suhde, ja uutismedian rooli on edelleen erittäin iso. Sä puhut myös meemeistä, kun puhut vaikuttamisesta. Ne on mun mielestä ihan mahtavaa kulttuurista representaatiota. Miten meemit voi vaikuttaa? No niin kuin mä tuossa alussa sanoin, että niin kuin meidän jotenkin merkityksiä kehystämistapoihin, että meemit varmaan niin kuin luo sitä sellaista, vaikka useinhan ne on tarkoitettu hauskoiksi, että ne on jotain hauskaa ja niissä on jokin ajankohtaisen asia, joku tämmöinen sarkastinen tai parodinen elementti, mutta ne jollain tavalla sitä semmoista merkitysmaailmaa kuitenkin luo jollain tavalla ja aika silleen niin kuin, vähän niin kuin huomaamattomalla tavalla, vaikka ei niitä olisi välttämättä tarkoitettu edes vaikuttamisen työkaluksi. Monethan niistä on vaan tarkoitettu ihan hauskuuttamaan, niin silti ne luo jotenkin sitä merkitysmaailmaa, että ja ajatellen nyt Suomessa esimerkiksi, johon liittyen oli meemme, oli tasa-arvoinen avioliittolaki, niin tässä kun nyt oli tunnetusti kaksi leiriä, niin jotenkin tästä stereotyyppistä mielikuvaa toisista leireistä. Ja oikeastaan se niin kuin loi meille siitä riippumatta kummalla puolella oli, niin molemmilla syntyi sekä itsestä että toisista niiden meemien avulla. No luoko ne meemit sitten niitä stereotypioita vai onko stereotypiat siellä pohjalla, jota meemit hyödyntää, mutta niin kuin sanoit, niin meemit kuitenkin kertoo meidän kulttuurista hyvin paljon. Se, että näitä meemejä, jos sitten niin kuin niiden avulla koitetaan justiin, että joku niitä synnyttäisi tekemällä paljon jotain meemejä, mistä niin kuin tavallaan käy ilmi, että se ollaankin vaikuttamistarkoituksessa, niin silloin siitä tulee ehkä vähän näin ongelmallinen. Että me niin kuin ajatellaan, että nämä on vaan hauskuuttamista, mutta sitten ehkä joku yrittääkin jollain tavalla vaikuttaa siihen, millaisia merkityksiä me asioille annetaan. No sä tosiaan määrittelit tuossa meidän keskustelun alussa, miten hahmotat verkoja vaikuttamiseen. Ja nyt mä kysyn sulta, että miten vaikuttaminen on muuttunut verkon aikakaudella? Aika iso kysymys. Joo, se on siinä pitäisi koko toi kirja tiivistää jotenkin, miten se on muuttunut. No ehkä nyt sellainen niin kuin, liittyen niin kuin tuossa alussa määrittelin, että miten, niin kuin, että miten me internet ymmärretään suhteessa tässä perinteiseen joukkoviestintään ja mediaan, että verkossa niin kuin kuka tahansa voi julkaista ja tuottaa. Manuel Castells on puhunut henkilökohtaisesta joukkoviestinnästä, joka
on aika mun mielestä osuva ja hyvä määritelmä, että siinä on se perinteinen joukkoviestintä, mutta henkilökohtaisuus on niin kuin ihan uusi, että kuka tahansa sitä voi harrastaa. Tai ainakin me saadaan näyttämään se siltä, vaikka sitä tekisi, joku voi tehdä sitä ammattimaisesti, mutta se saadaan näyttämään, että joku tekee sitä, joku tavallinen ihminen, vaikka näitäkin tapauksia on paljon. Mutta että just tämä, niin kuin tämän, kuka on julkaisija ja jakelija jonkun sisällön, että se voi olla kuka tahansa ja sen hämärtyminen, välillä me ei usein tiedetä, kuka se on. Eli nämä tämmöisen niin kuin sisällön tuottajan, jakelijan ja vastaanottajan roolit, ne menee aika paljon, niin kuin, miten meneekö ne sekaisin, mutta ne jäsentyy uudella tavalla. Ja se on niin kuin sellainen yksi tämän se vaikuttamisympäristön iso muutos, että me ei voida tietää, että kuka vaikuttaa kehen ja mitä ja miksi tällaista sisältöä tuotetaan. Että miksi joku, meillä on esimerkiksi erilaisista niin kuin liittyen sotatilanteisiin tai terrorismiin, että esimerkiksi Ukrainan kriisissä on erilaisia jaettu Twitterissä kuvia, jotka voi niin kuin, ei oikein tiedä kuka nämä on sinne laittanut ja miksi, koska sitten ei oikein tiedä, että kenen pussiin siinä pelataan ja ketä siinä, mutta tällaisia niin kuin feikkikuvia, eli jotain keksittyä sisältöä tai hämättyä. Eli tämä on niin kuin semmoinen, ehkä jos on semmoista isoa niin kuin ajattelee tämän vaikuttamisen näkökulmasta, niin tämä kuka tahansa voi jakaa mitä tahansa sisältöä. Sitten on tietysti tämä alustojen rooli, niin kuin nämä algoritmit ja miten ne sitä määrittelee, sitä näkyvyyttä ja julkisuutta ja miten siellä voi olla keksittyjä käyttäjiä, eli siis on niin kuin ohjelmoituja robotteja, jotka tuottaa sisältöä, joita nyt on erityisesti Twitterissä, mutta muuallakin. Ja tietysti Facebookin kohdalla on paljon nyt puhuttu, että mikä se Facebookin rooli, ja ne koittaa siivota, mutta ja ne on koittanut tämmöisiä feikkiprofiileja siivota pois, mutta yksi päivä oli uutinen, että se on todettu mahdottomaksi tehtäväksi, että niitä samaa tahtia syntyy, kun tulee uusia, eli se ei vaan niin kuin, se on niin valtava palvelu, niin paljon käyttäjiä, että se ei vaan onnistu. Nämä on niin kuin varmaan kaksi semmoista isoa. Ja sitten ehkä liittyen, mitä tuossa sanoin tuossa alussa, että me ei tiedetä, kuka jakaa sisältöä, tai, niin siihen ehkä liittyy tällaiset erilaiset niin kuin nimettömät paljastukset ja vuodot ja tämän tyyppiset. Ne on ennen kuitenkin ollut jotenkin median hyppysissä. Ja sitten meillä tuli tällainen kuin WikiLeaks, joka yhtäkkiä alkoi tekemään näitä vuotoja ja paljastamaan. Ja Suomessakin niin kuin media tuli riippuvaiseksi WikiLeaksista näistä paljastuksista, kun yleensä muut on ollut mediasta riippuvaisia tässä paljastuksessa, ja se niin kuin muutti sille asetelmaa, että kuka tahansa tavallaan pystyi näitä tekemään. Ja siihen tuli tietysti paljon eettisiä ongelmia myös ja juridisia ongelmia, joista nyt Julian Assange on sitten ollut vuosikausia suurlähetystössä piilossa ja nyt on vangittu nämä, nyt te puidaan, että mihin maahan se pitäisi toimittaa oikeudenkäyntiin ja niin edelleen. Yhteiskunnallisesti tietysti tämä WikiLeaks teki paljon niin kuin merkittäviä paljastuksia. Amerikkalaisten sotarikoksista, Irakista, pankkien väärinkäytöksistä, rahanpesusta, tämän tyyppisistä monista, niin kuin voi sanoa, että ne toimi moraalisesti hyvin, mutta keinot oli ehkä juridiikan vastaisia. Niin tämähän oli tietysti kokonaan uudenlainen ilmiö. No mediakasvatuksen kannalta erityisen mielenkiintoista on tämä sun viimeisen kappaleen otsikko. Miten tunnistaa vaikuttaminen ja miten siihen pitäisi reagoida? Sä tässä nostat esille kolme tällaista keskeistä asiaa. Kyberturvallisuuden, läpinäkyvyyden ja mediataidot. Varmasti erityisesti nämä mediataidot kiinnostaa. Onko tämä nyt sitten se tavallaan se, millä voidaan sitä huolta käydä sen kimppuun? Joo. No se varmaan on niin kuin jokaisella tietysti ensimmäisen tulee, että me itse kunkin mediataidot, että ne olisi mahdollisimman hyvät. Mutta ehkä noin kaksi muuta tasoa, tämmöinen kyberturvallisuus tai mikä nyt liittyy ehkä enemmän erilaisiin ohjelmistoihin ja kaikkeen tämän tyyppiseen, ja sitten toisaalta ne läpinäkyvyyteen liittyvät asiat, mitkä niin kuin yhteiskunnallisiin pelisääntöihin, niin täytyisi niin kuin muistaa, että me ei voida ainoastaan sälyttää vastuuta sinne yksilöille, että niillä pitää olla mediataidot, vaan me niin kuin täytyisi niin kuin yhteiskunnan tasolla myös tehdä asioita.
Ja mä tuosta läpinäkyvyydestä esimerkkinä on, että meidän median pelisäännöthän kuitenkin on suht läpinäkyvät. Että meillä on julkisen sanan neuvosto ja meillä on journalistin ohjeet, joita niihin sitoutunut uutismedia soveltaa. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö se media tekisi virheitä, mutta silloin niistä voidaan valittaa ja ne voi saada huomautuksia, että ne on tehnyt virheet. Ja siinä on olemassa niin kuin pelisäännöt. Mutta sitten jos niin kuin ollaan sellaisessa julkaisemisessa maailmassa, missä ei mitään tällaisia ole, niin mihin nyt niin kuin valemedia esimerkiksi kuuluu, niin en mä sano, etteikö valemediakin joskus voisi ihan jostain uutisoida olennaisesta yhteiskunnallisesta ongelmasta, mutta meillä ei ole niin kuin mitään takeita siitä, että onko siinä toimittu jotenkin journalistisen pelisääntöjen mukaan, vai onko se keksittyä, niin kuin aika usein ne on keksittyä. Eli se on niin kuin se ongelma. Mutta sitten jos mennään tähän mediataitotasoon, mikä ymmärrettävästi on mediakasvatuksen kannalta se olennainen ja tärkeä asia, eikä se tarkoita sitä pelkästään ihan yksilöiden niin kuin yksilötasoista, vaan kyllähän sitä voidaan tehdä myös ryhmissä ja yhteisöissä, sitä mediakasvatusta. Mutta ehkä siinä tämmöinen niin kuin perinteinen medialukutaito, se nyt varmaan aika monelle niin kuin on suht tuttua, mitä se on. Sitä nyt on kuitenkin monta kymmentä vuotta jo kehitetty. Siinä tietysti se, ne mediasisällöt, että niihin tämmöinen multimediaalisuus, että se sisältö voi olla tekstin lisäksi videota, kuvaa, manipuloitua videota, kuvaa, meemejä, mitä hyvänsä. Ja tavallaan ne meemit voi pitää sisällään sellaisia kulttuurisia merkityksiä, että niitä on niin kuin, niitä ei pysty heti hahmottaa. Eli tämä medialukutaitokin, sitäkin pikkusen haastetaan tässä maailmassa kyllä, mutta siihen on tietysti olemassa paljon sitä on niin kuin kehitetty ja siihen käsitteeseen on sisältöä ja vuosikymmenien saatossa. Mutta ehkä mikä erityisesti näihin mediataitoihin netti ja some tuo, niin on niin kuin tämmöinen sisällön tuottamisen taidot. Ja tämmöinen mä oon sitä jossain nimittänyt, että kun on medialukutaito, niin mediakirjoitustaito. Että miten me tuotetaan sinne sisältöä, miten me jaetaan sisältöä. Koska me voidaan niin kuin vähän ajattelemattomuutta, me jakaa jotain sisältöä, jolla me tehdään toisten puolesta vaikutustyötä. Esimerkiksi jakamalla valeuutisia. Mä ajatellaan, että onpas kauhea uutinen, täytyy jakaa tämä kaikille. Me ollaan itse asiassa siinä välikappaleita tai niin kuin joku voisi sanoa, että hyödyllisiä idiootteja. Eli me ei tajuta, että missä pelissä me ollaan osana. Ja tämä niin kuin vaatii aika paljon. Tietysti se on ihan sillä tasolla, että ei niin kuin loukata tai herjata tai kiusata muita ihmisiä, mutta sitten myös tästä vaikuttamisen näkökulmasta. Että miten me hahmottaa, kenelle me jaetaan ja mitä. Niin se on niin kuin uusi elementti. No ei nyt täysin uusi, mutta melko uusi kuitenkin tähän mediataitoihin. Onko siinä tavallaan se ajatus, että jos siinä sisällön tuottamisessa, että jos sä niin kuin hallitset itse sitä sisällön tuottamista, niin sä ymmärrät niin kuin vähän paremmin, miten ne rakentuu, miten niin kuin, mitä sinä itse näet, että miten se on tuotettu? Kyllä varmaan, että jos ei yhtään tunne, niin voi olla, että on vähän vaikea hahmottaa, että millä tavoin, kaikilla tavoin sisältöä, esimerkiksi miten sitä pystytään tuottamaan, miten sitä pystytään manipuloimaan, miten helppoa se tavallaan on näin päin pois. Mutta sitten jossain määrin niin kun se, että me voi niin kun vertausta hakea, että pystytäänkö me käyttämään tietokoneohjelmia, että pitäisikö me osata ohjelmoida, että me osataan käyttää tietokoneohjelmia, niin ehkä me täytyy pystyä käyttämään somea ilman, että me osataan niin kun kaikkia keinoja, miten tuottaa sisältöä. Mutta se on myös vähän vaikea kysymys, että usein se, että jotain asiaa tuntee vähän syvällisemmin, näkee niitä taustoja, tai pystytäänkö me lukemaan tilastoja ilman, että me on opeteltu tilastomenetelmiä, tilasto-ohjelmien käyttöä. Me pystytään niitä lukemaan, mutta se, että jos on itse tehnyt jotain, niin ymmärtää vähän paremmin, että mistä ne oikein tulee. Tai tämmöisenä niin kuin vertauksena. Me ollaan tultu mediakasvatuksen ilmoitustaululle tässä keskustelun aikana. Ilmoitustaululta löytyy näin alkukesästä muutamia mielenkiintoisia menoja ja vinkkejä mediakasvatukseen liittyen. Hiljattain Helsingin keskustakirjoitto Oodissa pidettiin Tampereen yliopiston ja UNICEFin järjestämänä EU Kids Online-tutkimuksen julkaisutilaisuus otsikolla Vihapuhe, hyvinvointi ja digikansalaisuus. Te löydätte tämän tallenteen tästä tapahtumasta Kavin asiaa mediakasvatuksesta kanavalta. Tilaisuudessa
puhuivat muun muassa Jani Toivola, Marianne Heikkilä ja Saara Salomaa. Mediataitoviikon suunnittelu puolestaan käynnistyy perinteisesti kick-off-tilaisuudella, johon toivotetaan tervetulleeksi kaikki ne tahot, jotka ovat kiinnostuneet toimimaan teemaviikon yhteistyökumppaneina. Jos siis edustat tahoa, joka olisi kiinnostunut Mediataitoviikon kumppanuudesta, pistä ylös tiistai 27.8. kello 13.30. Silloin lisää aiheesta Kavin kinotuliossa Sörnäisissä ja Mediataitoviikosta lisätietoa www.mediataitoviikko.fi. Janne, meillä on nyt tarkoituksena suositella tässä ohjelmassa aina näin jakson lopuksi jotain inspiroivaa, rentouttavaa tai viihdyttävää mediaa ja, tai mediatuotetta kuuntelijoille. Mitä sä haluaisit suositella? No mulle ei valitettavasti mitään semmoista mielettömän omaperäistä ja muuta, mutta jos mä ajattelen, niin kun, mikä mediasisältö on tänä päivänä aika niin kun laadukkaita, niin on nämä TV-sarjat, tai sanotaan suoratoistosarjat, miksi ne nimittäisi, joita nyt tietysti löytyy meidän ja kotimaisistakin suoratoistopalveluista, mutta tietysti erityisesti Netflix ja HBO ja näin päin pois. Eli niiden tasohan on kasvanut paljon. Ja totta kai sieltä löytyy viihdyttävää, mutta sieltä myös löytyy erittäin niin kuin laadukkaita sarjoja, joista voi myös oppiakin uutta ja niin edelleen, jos sellaista haluaa. Mutta ehkä mä kuitenkin, jos haluaa viihdyttää ja rentouttaa, ja mä ajatellaan, että meillä eletään semmoisessa hälyisessä maailmassa, ja meillä on puhelimet koko ajan, ja nehän kyllä tekee meistä vähän lyhytjänteisiä. Niin mulla on sellainen suositus, että kannattaisi joskus ottaa kirja käteen ja lukea kirja. Niin se on sellainen, tämä on niin kuin aika, voisiko sanoa, perinteinen. Ja mä en tarkoita, että jokaisen täytyy rupea nyt kahlaamaan jotain yltiöpäisen vaikeaa filosofista kirjallisuutta tai lukea runoja, vaan itseä miellyttäviä kirjoja, joita ei aina etukäteen tiedä muuten, että mikä on itseä miellyttävä kirja. Mutta se on aika mukava tapa kuitenkin, että vähän rauhoittuu ja keskittyy. Ja sitten kirja jotenkin se maailma, mikä siinä rakentuu. Vaikka se olisi esimerkiksi dekkarit, on mun mielestä ihan mainioita kirjoja, tai kaikki dekkarit, mutta osa, niin jotenkin jollain tavalla se kirjan maailma on välillä miellyttävämpi, kun katsoo, että elokuvassa kaikki on valmiiksi pureksi, se koko miljö on valmiina, meillä ei vähän tilaa niin kuin kuvittelulle, niin se on ihan mun mielestä semmoinen suositeltava. No mä puolestani suosittelen jotain vieläkin rentouttavampaa ehkä, joka ne voi itse kokeilla. Tämä mun suositus kulkee nimellä Kalakotkas. Kyse on siis virolaisesta luontonettikamerasta tai semmoisesta kamerapalvelusta, josta löytyy muun muassa sääksien eli kalasääsken pesintää. Näitä sääksikameroita on kaksi ja tällä virolaisella palvelulla on myös muita kameroita muidenkin lajien pesillä, ei vaan lintujen. Mutta mun mielestä nämä sääksenpesät on kaikista mielenkiintoisimpia. Tämä on muuten aina vaikea, että kalasääski ja sääksi. Mm. Tämä on hämmentävää. No, rauhoittava äänimaisema lisäksi, mitä siitä tästä luontonettikomerasta niin kuin tulee, niin sen lisäksi pääsee todistamaan luonnon omaa draamaa ja jopa syntymän ihmettä. Mulla oli joskus ihan live-striimi päällä useita tunteja kotona ja sitten mä oon samalla puuhaillut jotain muuta siinä. Ja tänään töissä pidettiin viikkopalaveria, niin mulla oli siinä taustalla ne lintujen äänet ja välillä katsottiin ja näkyi munia siellä pesässä. No se kuulostaa rauhoittavaa. Se on jotenkin, joo. Se on rauhoittavaa ja aika rentouttavaa. Tämä kamera löytyy osoitteesta pontu.enet.ee. Käykää sieltä katsomassa. Kalasääksiä. Kiitos Janne, kun tulit vieraaksi. Kiitos, oli mukava käydä. Kiitos kaikille kuulijoille. Ensi kerralla uusi aihe mediakasvatuksen näkökulmasta. Tämän ohjelman ja kaikki tässä vinkatut osoitteet löydät osoitteesta mediataitokoulu.fi sekä Mediataitokoulun somekanavalla.